Juhan Wester tässä, morjesta. Mä oon Kristiina Vaherlahti. Okei, hei, eli siis mä oon Karo. Kuuluuko tää nyt tähän työhaastatteluun? Mä haluan tän työn ja mä aion saada tän työn. No muilla hakijoilla on mitään saumaa. Mä tunnen saamaan, mutta jos mä saan, niin ihan sama. Kyllä mä aika vahvoilla on. Mä haen tätä työtä, koska mun elämässä on tällä hetkellä semmonen vaihe. Et katsotaan nyt se miten käy. Hyvin käy. Minällä muilla on mitään, mitä mulla on muomasta. Mutta käydään nyt tää läpi.